No niin, mulla on tää nyt. Me tehdään maalivahti peliä vähän. No niin, tätä.
käydään vähän niin kuin mainoskatkolla. Moro, nähdään kohta. Moi taas. No niin, me jatketaan tästä. Mä oon nyt Uska, joka meteli tälle mukalle.
kiva vielä, kun tiedot vaan kaikille. No joo, no on ihan sama. Se oli meidän maalivahti tuolla. Kuka on ihan oikee? Tuo mun puhelin. No ei mennyt leikki, kun tippuu vaan. No joo, melkein meni. Moro.